esimerkiksi meillä niin välillä joku sanoo, että ollut keskustelua, että joku sanoo, että kuule mä haluaisin nyt jutella Hannalle, että mä en halua nyt puhua toimitusjohtajalle, en mä senkaan tämmöisiä, mutta Hanna voisit sä. Ja sen, niin sen muistaminen, että se on niin kuin kuitenkin, niin kuin, se on niin kuin se Hanna. Johtajanainen, kannat vastuuta tiimisi menestyksestä, kasvusta ja hyvinvoinnista. Mutta kenen kanssa sinä puhut asioista niiden oikeilla nimillä? Kuka sparraa sinua? Ketä sinä inspiroit? Matkalla johtajaksi podcast haastattelee sekä nykyisiä vahvoja vaikuttajanaisia että sellaiseksi matkalla olevia. Podcast tarjoaa tilaisuuden kuulla omakohtaisia johtajakokemuksia sekä puhua avoimesti johtajuuden mahdollisuuksista ja haasteista. Podcastin haastateltavat ovat korkean tason naisjohtajia, jotka jakavat rehellisesti tarinansa. He kertovat muun muassa uransa käännekoodista, näkemyksistään ja opeistaan sekä ennen kaikkea urapolustaan vahvaan johtajuuteen, rohkaisten meitä muita samaan. Olen Saija Eikäs, Helsingin seudun kauppakamarin johtaja, ja co-hostina minulla on täällä Petra Erätuli, tuore uusi toimitusjohtaja ja yrittäjä, startup-yrittäjä ja eräopaskin kohta. Tervetuloa Petra. Kiitos Saija. Mä oon niin fiiliksissä, kun saan tehdä matkalla johtajaksi podcastia sun kanssa. Mahtavaa olla yhdessä täällä. Minnes me tänään ollaan matkalla? Tänään meillä on tosi hieno aihe, että on naiset ja toimitusjohtajuus. Ja me ollaan onnistuttu saamaan semmoinen vieras, kun mä näin hänet esiintymässä Inhantin tilaisuudessa, missä koulutettiin hallitusammattilaisia. Ja koko se lämpö ja karisma ja kaikki niin teki suuren vaikutuksen muhun. Eli tänään meillä on vieraana Hanna Kivelä. Lämpimästi tervetuloa, Hanna. Kiitos oikein paljon. Tosi mukava olla täällä tänään. Kuka on Hanna Kivelä? No Hanna Kivelä on, mä oon tämmöinen ehkä ihmisten johtaja, muutoksen johtaja. Tänä päivänä mä oon myös Fujitsun Suomen toimitusjohtaja. Mutta jos vähän enemmän värittää, että kuka Hanna Kivelä on, niin mä oon siis juuriltaan pomarkkulainen Satakunnasta, sydämeltäni irlantilainen. Mä oon asunut siellä 4 vuotta. Mutta sitten tosi vahvasti tehnyt erilaista bisnesuraa tässä matkan varrella. Et nyt mä oon ollut Fujitsulla 3 vuotta, johtamassa Fujitsun muutosta. Sitä ennen mä olin 8 vuotta Googlella. Ja itse asiassa en IT-teknologia, vaan mediapuolella myymässä Google-mainontaa. Irlannissa 4 vuotta johdin Googlella Hollannin liiketoimintaa ja koko EMEA, Europe, Middle East, Africa, laajuisia isoja uudistushankkeita ja miten teknologiaa hyödynnetään mainonnassa. Matkan varrella mä oon ollut myös media-alalla, Suomessa, Alma Mediassa, Talentumissa, digitalisoimassa, Soneran vauhdikkaina vuosina 2000-luvun taitteessa pääsin siellä ottamaan oikeastaan ensimmäisiä varsinaisia isoja ammatillisia askeleita johtamassa kaiken näköistä nettipuheluja, mobiili-internettiä, uudistushankkeita. Sitten ehkä yksi, mikä mä kuvaan myös siinä rinnalla, on se, että mä oon hallitustyöskentelyssä, niin kuin mainitsit tuossa noin, niin hallitustyö on ollut mulle tosi rakasta jo pitkään ja tämmöinen niin kuin yhteisiin asioihin vaikuttaminen. Tällä hetkellä mä oon Lindström Groupin hallituksessa varapuheenjohtajana, teknologiateollisuuden hallituksen varajäsenenä. Matkan varrella mä oon ollut monessa Ellunkanoissa. Mä oon ollut sijoittajaroolissa, enkelisijoittajana Plugit Finlandissa hallitustyössä, että sähköautoilun latausverkostoa rakentamassa ja aika monessa muussakin eri yrityksessä ja organisaatiossa. Että tämmöinen vähän niin kuin moniottelija kaikin tavoin. Mutta sitten mä oon myöskin, niin kuin sanoin, että mä oon hämeenlinnalainen nykyään. Tämä on ollut aika pitkään. Äiti. Pendelöit sieltä. Pendelöin sieltä päivittäin. Äiti, mulla on 2 tosi mainiota teini-ikäistä lasta. Ensimmäinen muutti jo pois kotoa ja toinen muutti autotalliin. Eli me ollaan mun puolison kanssa. Asumme kaksin meidän taloa. Että monta roolia. Ja tämmöinen ehkä ihmisenä sellainen, että mä yleensä tykkään siitä, että on vähän niin kuin muutama asia, jotka auttaa oppimaan yhdestä asiasta toiseen asiaan ja jatkuvasti kehittymään. Ja mistä aloitin ihmisten johtaja ja uudistaja, niin se ehkä näkyy, että minulla on vähän luonteeltaan sellainen, että mä tykkään viedä uusia asioita eteenpäin ja rohkeasti kokeilla erilaisia juttuja myöskin. Siis mikä tausta, niin lämpimästi tervetuloa, ollaan ihan fiiliksissä, että tulit kertoa meille sitä sun tarinaa. Tämä aika monipuolinen, jos mä ajattelen, että jos mietitään nyt tätä sun nykypäivää ja mietin sun koulutusta, sä oot ilmeisesti diplomi-insinööri ja Kyllä. Jos sä mietit tätä, miten tämä sun polkus on johtunut nyt tähän nykypäivään, sä sanoitkin, että sä oot sekä media, onko se ollut sulle niinku kiinnostuksen kohde vai oot sä niinku harhautunut sinne työn kautta vai miten nämä asiat on niinku mennyt? Joo, ehkä jos miettii, siis tuotantotalouden diplomi-insinööri, sitten mä oon tehnyt Henley Business Schoolissa MBA:n aikanaansa, että opintojen kautta tullut monimuotoisuutta myöskin, mutta mä ehkä astun askeleen taaksepäin, että miten tämä mun polku on mennyt. Niin se on lähtenyt sieltä, että siis yläasteikäisenä
jostain syystä oppilaskunnan puheenjohtajan hommat osui aika luontaisesti. Samaan aikaan matikka ja fysiikka kiinnosti mua aika paljon. Okei, Et selkeästi jotenkin tämmöinen niin kuin vastuunkanto, luonnontieteellinen teknologia. Sitten mun ensimmäinen duuni oli se, että mä olin Pomarkun K-kauppa Riihimäessä lihatiskillä myymässä lihaa ja kalaa ja juustoja. Mikä oli tosi tärkeää, että se siis myynti, asiakaskeskeisyys. Ja ne opit, ne monet juontaa juurensa sieltä historiasta. Sitten tie on vienyt ja päässyt tekemään tosi mielenkiintoisia juttuja, mutta kyllä se, että miten tälle polulle on päätynyt, niin aika monta asiaa on löytänyt jälkikäteen. Itse asiassa kyllähän ne on siellä nuoruudessa ollut ne asiat. Se on se myynti ja markkinointi, kun me ollaan itse asiassa täällä niin opittu meidän vierailta uusia asioita ja aika usein kun puhutaan, että edelleenkin Suomessa niin toimitusjohtajapolulle liian harva nainen päätyy ja sitten mietitty, että miten saataisiin sinne liiketoimintajohtoon nostettua naisia, niin moni on maininnut sen, että myynti, että kun siinä on kuitenkin puhutaan numeroista ja siinä, että se on aika sellaista hyvä tapa nähdä niin kuin holistisesti se yrityksen toiminta. Ihan absoluut, koska se on se parhaiten oppii koko ajan, kun asiakkaiden kanssa on tekemisissä. Ja mä itse näen myöskin, että se on, jos miettii niin kuin toimitusjohtajan roolia tänä päivänä, niin sehän on sitä, että miten niitä asiakkaille hyviä juttuja tuodaan. Totta kai se on sitä liiketoiminnan johtamista, mutta myynti on tosi hyvä. Ja se on siis opettavaista, se taustottaa ja koko ajan miettii, mikä myynnissä on arvokasta, on se, että miten pystyt asiakkaita auttamaan. Myös asiakkaan sanottaa, että miksi tämä on hyvä bisnespäätös, niin pitää ymmärtää bisnestä. Todella mielenkiintoista. Sanoitkin, että koulu on ollut ja sitten opiskelut ja ilmeisesti olit sielläkin aktiivinen opiskeluaikana opiskelijapolitiikassa. Kyllä, joo. Siis Tampereen teekkarien puheenjohtajaksikin päädyin ja ylioppilaskuntaa johtamaan. Ja sitten mä itse asiassa oli mielenkiintoinen vaihe, vähän niin kuin kansainvälistä flavoria tuli opiskeluvuosina, että mä opiskelin itse Hollannissa puoli vuotta, mutta sitten sen lisäksi mä päädyin tämmöiseen eurooppalaiseen teknisen alan opiskelijoiden yhteisjärjestö BEST nimeltään oli kehittämään eurooppalaista insinöörikoulutusta EU-rahoilla. Pääsin matkustamaan eri puolilla, sai ihan huikean verkoston. Tehtiin tosi merkityksellisiä juttuja muun muassa, että miten saadaan naisia opiskelemaan lisää teknologiaa eri puolilla Eurooppaa. Että pääsi jo opiskelijana tekemään tämmöisiäkin juttuja. Näkikö silloin jo se Euroopassa, että just että tämähän on edelleen niin kuin, ehkä se suurin huoli täällä Suomessakin, että teknologia-alalle ei hakeudu naisia. Joo. Ja kaupallinenkin puoli nyt ilmeisesti kauppakorkeassa sama tilanne. Että. Kyllä. Joo. Se on aika jännä, kun tänä päivänä katsoo, että kyllähän meillä on, siis just nyt meillä on edelleen se, että enemmän tarvitaan monimuotoisuutta ja niin kuin lisää naisia. Sen lisäksi tarvitaan myös kansainvälisiä osaajia, mutta jos puhutaan naista spesifisti, niin enemmän teknologia-alalle ja rohkeasti tekemään näitä töitä. Ihan sama tilanne oli jo silloin, kun me tehtiin tätä opiskeluaikana. Tekniikan akateemista oli mukana siinä Suomesta ja tutkittiin ja katsottiin dataa, niin ihan sama tilanne oli. Ja silloin mietittiin yhtälään, että miten motivoidaan lisää naisia opiskelemaan. Se on vähän semmoinen sama haaste, jota me edelleen tässä mietitään, että mitäs tämä saataisiin. Miten sitten niin kuin rohkaista nuoria, jotka nyt tekee niitä uravalintoja tai polkuja valitsee, että miten mennä kohti unelmia, niin mitä vinkkejä sä antaisit nuorille? No mun mielestä paras on se, että, että rohkeasti tekee, että mitä ikinä on intohimo ja mitä ikinä on sellaista, että missä kokee, että haluaa oppia ja kasvaa, niin rohkeasti vaan tekee, että on ne sitten kesätöitä tai harjoitteluja tai mitä vaan sen lisäksi opiskelee. Tekemällä oppii, se on ehkä yksi sellainen, että rohkeasti vaan kokeilee erilaisia juttuja. Ei nuorena välttämättä tiedä että mitä sitten tulevaisuudessa haluaa, mutta parasta on kerätä vaan erilaisia kokemuksia. Kyllä se urapolku sieltä lähtee sitten tulemaan. Miten te Fujitsulla esimerkiksi, niin onko teillä jotain ohjelmaa esimerkiksi naisille tai nuorille, tai seuraatteko te tätä tilannetta, minkä verran esimies tai esihenkilötasolla on naisia? Joo, kyllä. Siis me itse asiassa, meillä on Fujitsulla globaalisti, me ollaan tietysti japanilainen yhtiö ja Suomessa ollaan iso ja merkittävä yhtiö, niin meillä on globaalisti tosi tärkeänä mittarina naisten osuus meidän johtajista. Niin tietystä tasosta ylöspäin ja tehdään töitä siinä hyvin määrätietoisesti. Meillä on Suomessa ihan kohtuu hyvä tilanne, että mulla on johtoryhmästä esimerkiksi vähän yli puolet on naisia, mikä on täältä Fujitsu-maailmassa vähän erilainen ja poikkeus jopa. Se on tosi hieno juttu ja se vielä tärkeämpi on se, että sen lisäksi on naisia, että on hyvin erilaista porukkaa, että ylipäätään ajattelua ja kokemuksia. On tämä diversiteettiä. Ja sitten jos katsotaan sitä, että ei ainoastaan johtoryhmätaso, vaan ylipäätään, että meillä on Suomessa noin 1400 henkeä, niin siitä porukasta naisten osuus on noin nyt ulkoa muisteleet about 15%, mutta meidän manageriporukasta se on noin 25%, mikä on musta tosi hieno juttu. Ja nämä on niitä asioita, mitä me koitetaan tehdä, että
Että aina mietitään, että luodaan tilaa ja mahdollisuuksia ja sitten kun valintoja tehdään ja rekrytoidaan johonkin, niin että onko meillä riittävän iso puuli? Niin, onko sieltä mistä valita. Sitä? Niin, mistä valita. Kyllä. Joo. Sulla on ihan mahtava ura ja mä mietin, että onko sinne matkan varrelle niin sattunut jotain hauskoja kommelluksia, mitä voit jakaa meidän kuuntelijoille. On tosi paljon ja mä mietin tätä, että ehkä yksi mikä, mulla on vähän semmoinen mantra, että kannattaa joskus tehdä vähän virheitäkin, koska niistä oppii. Ja tämä on mitä mä menen omalle jengille. Jälkikäteen ainakin. Jälkikäteen ainakin. Ja mulla on uralla ollut yksi ihan huikean tärkeä oppi, minkä mä oon saanut. Ja se oli oikeastaan mun ensimmäinen varsinainen vastuullinen esihenkilötehtävä. Mä olin media-alalla silloin. Ja mutta oli tilanne, että mä vähän huolestuin. Meillä oli digikehittäjäporukka ja yhtäkkiä yksi tosi tärkeä roolissa oleva ilmoitti, että hän lähtee täältä pois. Työsopimuksessa oli 2 viikon irtisanomisaika. No minä reippaasti ilmoitin sitten kaikille, pistin vaan sähköpostin tälleen, että mitä sitä fiksataan. Niin ilmoitin kaikille, että nyt kaikkien työsopimukset muutetaan niin, että kuukauden irtisanomisaika. Ihan ajattelin sitä, että näin, että tämä on yrityksen kannalta hyvä, ettei tapahdu tämmöistä huolestuttavaa tilannetta. Onneksi mulla oli ihan huikean hyvä luottamusmies tiimissä, joka tuli ja pysäytti mut hissiä edessä ja sanoi, kuule Hanna, toi mitä sä just teit ei ole ok. Ja me käytiin saman tien keskustelua. Mä oon edelleen superkiitollinen, koska sen seurauksena mä tajusin, että ei todellakaan näin voi tehdä. Ollaan aika fundamenttiasioiden äärellä. Mä menin ja pyysin henkilökohtaisesti anteeksi jokaiselta niitä 13 ihmiseltä, jolle tämä viesti meni. Ja sitten mä kerroin meidän juristille heti saman tien seuraavaksi, että tuli tämmöinen moka tehtyä. Paras oppi oli mun esihenkilö, meidän toimitusjohtaja, niin mä hänelle sitten kerroin myöskin, että tuli muuten pikkasen mokattua, niin hän katsoi mua lempeästi ja sanoi, että no niin, mitäs opit? Ja tämä on se, mikä on kantanut, että näitä kommelluksia ja virheitä sattuu, mutta että sillä hetkellä sitten kun jotain sattuu, niin tärkeintä on, että tietysti tulipalo pois, eli kannattaa pyytää anteeksi, jos se on sen paikka, mutta että tärkeintä on oppia. Ja mitä enemmän tekee, niin musta tuntuu, että niitä virheitäkin tulee enemmän. Mutta kyllä. Sitten, niin, löytyy resilienssiä siihen. Miten sä koit ulkomailla johtaminen? Oliko erilaista? Tietenkin kun on kansainvälinen yritys, se on varmaan sama missä maassa niin sanotusti siitä yrityskulttuurista riippuu. Mutta mitä oppeja sulle sieltä jäi? Sieltä jäi aika paljonkin ja tietysti Google on huikea firma ja se, että siellä pääsi johtamaan tosi yhtä Googlen isoimmista markkinoista Hollannin markkinakokonaisuudessa. Että siinä tuli monta oppia. Mä oon itse kiteyttänyt itselleen ne ennen kaikkea kansainvälisten vuosien opit niin kuin 3 asiaan. Että mitä ikinä johdatkin, niin sulla pitää olla johtajana se niin kuin business-ymmärrys. Sulla pitää olla strategia, sun pitää ymmärtää, mitä ollaan tekemässä ja kyky liikkua sen niin kuin strategian ja ihan sen arjen välillä. Että se, että ei voi johtaa, ellei ymmärrä. Totta kai sun pitää olla tiimi, joka tekee, mutta se on se ykkösasia, ja se oli hyvin sisäänrakennettuna Googlellakin. Toinen on se, että tiimillä on ihan hirveästi merkitystä, ja se otsikko, mitä mä käytän, on Lift Your Team, ja että miten luot johtajana tilaa, varsinkin kansainvälisessä organisaatiossa, tosi nopean kellotaideorganisaatiossa, miten luot tilaa sille sun tiimille kasvaa. Ja se joskus vaatii sitä, että uskaltaa pitää vaan, nyt mä en sano yhtään mitään, että katsotaan, jotta tiimi pääsee myös oppimaan ja kasvamaan. Toisaalta se on coachingia, se on mentorointia ja kaikkea sitä, että miten kasvata tiimiä. 3. juttu on lead with respect, eli sellainen niin kuin vahva arvojen kautta johtaminen. Tämä kysymys kansainvälisestä organisaatiosta esimerkiksi, niin diversity inclusion, sitä mä Irlannissa asuin ja sieltä käsin johdin. Mulla oli tiimissä, mulla on ollut reilu 10 erilaista kansallisuutta. Koko Google EMEA-pääkonttorissa meitä oli 72 eri kansallisuutta. Niin siinä oli pakko ajatella sitä, että miten sä johdat tiimejä, jossa on mullakin oli intialaisia, belgialaisia, hollantilaisia, suomalaisia. Ja loukkaamatta ketään. Heidän, ja samaan aikaan pyrkiä luomaan niille tilaa jokaiselle olla niitä huippuammattilaisia, mitä he ovat. Ja se oli kyllä se, mikä kasvatti. Että sellainen niin kuin, että miten oikeasti niin kuin ihmisten kautta johdetaan. Mutta ehkä se toinen ja vielä siihen ensimmäiseen kohtaan on myös se, että niin kuin rohkeus. Että mitä ikinä teet, niin tee isosti ja uskalla ajatella skaalaamista. Että se on meille... Kaipaat sä sitä aikaa? Vai nyt sulla on kansainvälinen organisaatio, mutta ei varmaan ihan samanlaista niin kuin vaihtelua? Vai? Sanoin tuossa alkuesittelyssä, että sydän on Irlannissa, niin tiettyjä asioita, ehkä siitä siellä niin kuin asuminen ja se kulttuuriympäristö ja se kaikki, se on jättänyt tosi ison jäljen tänne. En varsinaisesti ehkä kaipaa, että mennä takaisin, vaan enemmän on sitä, että miten kantaa niitä oppeja eteenpäin. Ja sitten sehän on se, mitä mä oon nyt Fuitsula ollessa pyrkinyt meidän jengin kanssa
tekemään ja auttamaan, miten luoda tiimille tilaa ja miten me on uudistettu aika paljon meidän tekemistä. Me ollaan tosi kansainvälinen yhtiö. 50 maata, missä operoidaan japanilaisten kollegojen kanssa. Jos se nyt ihan päivittäin, niin viikoittain tulee tehtyä jonkunnäköistä yhteistyötä ja muuta. Oletko sä opiskellut ihan japanilaista kulttuuria tätä varten, että sä ymmärrät, joo. mitä siellä niin kuin sanatonta viestintää? Tai... Joo, tosi hyvä kysymys. Työn kautta on kyllä sitä oppinut myöskin. Mä olin itse asiassa Tokiossa tuossa joku aika sitten vierailemassa ja siellä meillä oli erityinen tämmöinen hetki, milloin meillä oli asiakkaat mukana, niin käytiin jopa tämmöinen ihan niin opetustuokio, että miten ojennetaan käyntikortteja ja nimenomaan sanaton viestintä ja myös se, että toisten äärimmäinen huomio toisten kunnioittamiseen, mikä on sitä inclusionia, mistä myöskin puhun tuolta Irlannin opeista. Täytyy sanoa, että mä tosiaan asun Englannissa kanssa pitkään ja sitten mulla oli tällaisia niin kuin opiskelukavereita tai MBA:tä siellä, niin mulla meni hetki ymmärtää, että heidän jees on keikuttaa päätä kyllä. Näin. Ja mä olin aina, että miksei käy, kun se oli itselleen vähän niin kuin näin. Ja vaikka näytti innokkaalta, mutta että ihan tämmöisiä perusjuttuja. Joo. Ja tämä on just sitä, että on hyvä kysymys, että on semmoinen herkkyys, että huomaa sen. Joo, inhimillisyys ja hyväksyy sen, että myöskin että virheitä tulee ja se on ihan ok. Mutta että myös huomaa itseensä vähän kyseenalaista, että ymmärsinkö mä nyt ihan oikeasti. Ja tuliko ajatelleeksi sitä, että eri kulttuureissa on erilaisia käytöstapoja. Ja sitten jos pystyy johtajana luomaan semmoisen psykologisen turvallisuuden, niin ei välttämättä loukkaakaan, kun ihmiset tietää, että tarkoittaa kuitenkin hyvää pohjimmiltaan. Kyllä. Joo. Onko sulla jotain semmoisia ominaisuuksia johtajana, mistä sä luopuisit itsestäsi? Tämä oli niin kuin tällainen pieni. Kyllä. Hyvä kysymys. Johdatteleva. Johdatteleva. Ei ole mitään. Aina, siis ehkä on sellainen, että aina pitää opetella, niin kuin oppia ja kehittää itseänsä. Ehkä yksi on se, että kyllä mä aika helposti mä sanon kyllä moniin asioihin. Toisaalta se on se, mikä on auttanut myös monessa asiassa, että on sanonut kyllä. Mutta sitä, että niin kuin oman ajankäytön selkeä määrätietoinen priorisointi, niin se on yksi, mitä koko ajan miettii. Että onko mä nyt oikeasti miettinyt, että aika menee mahdollisimman hyvin asioihin. Onneksi sä sanoit meille kyllä. Niinpä, ja kiitos kutsusta. Mitäs, kun tämä on tavallaan matkalla johtajaksi, mutta me ollaan nyt keskitytty naisjohtajuuteen, johtuen just tästä direktiivimuutoksesta ja muusta pyritään kannustaa ja tuomaan esiin niitä eri väyliä, miten voi nousta niin kuin johtotehtäviin, niin ootko sä kokenut, että sulla on ollut haittaa vai hyötyä sukupuolesta? Tämä on hauska kysymys, koska mä en ole varsinaisesti urallani oikeastaan niin kuin työmuodissa, niin se on ollut aika neutraali juttu mulle. Että ei ollut haittaa eikä ollut hyötyä, mutta täytyy sanoa, että sitten kun mä palasin Irlannista Suomeen, mut valittiin tähän tehtävään tai kysyttiin tähän, että lähtisitkö ja kun päätös sitten oli molemminpuolinen, niin oli yllättävää, kuinka paljon tuli viestejä, että onpa siistiä, että IT-alan ison yrityksen toimitusjohtajana on nainen. Ja se oli mulle vähän semmoinen niin kuin pysähtymisen hetki, että eihän se ole tainnut ollakaan itsestäänselvää. Ja se on ehkä ollut semmoinen niin kuin havahtuminen. No hallitustehtävissä, niin kyllä nyt huomaa, että selvästi hallituksiin on ollut tosi paljon kysyntää ja ollut, että voisitko tulla tänne ja tänne. Ja siinä ehkä on ollut enemmän myös sitä, että nyt on aika iso kysyntä sille, että onko semmoisia naisia, joilla on johtajakokemusta, liiketoimintajohtamiskokemusta ja jolla on myöskin jonkunnäköistä urakannuksia siinä, että pystyy ottaa hallitusvastuita itsellensä. Sillä puolella se on ehkä ollut vielä niin kuin enemmän näkyvissä. Mistä sä oot erityisen, onko joku, mistä sä oot ylpeä sun uralla tai urasiirroissa? Se voi olla pieni tai iso asia. Joo, no monesta jutusta, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että se mitä aina miettiä, mistä itse niin saa hymyn, on se, että sellaiset hetket, missä on saanut ihmisten silmät loistamaan. Niin kuin sanoit, kun mä oon ihmisten johtaja, niin ja nyt esimerkiksi on tämä muutosmatka, mitä me ollaan Fujitsuna tehty. Upea, perinteinen IT-yhtiö, pitkät juuret Suomessa ja globaalisti vielä pidemmät juuret. Mitä te haluatte muuttaa? Se, mitä me ollaan muutettu, niin me ollaan siis, kun Fujitsun tekemässä siis yksinkertaistettu, ketteröitetty, muutettu johtamismallin täysin niin, että ihmisille tilaa ja rohkeuttaa tehdä niitä päätöksiä. Paljon enemmän asiakaskeskeisyyttä ja sitten myöskin paljon enemmän globaalia. Et Fujitsu ehkä aikaisemmin on ollut sellainen, että meillä on aika paljon omia ratkaisuja ja tehty paikallisesti täällä. Ja nyt me tehdään paljon enemmän meidän globaaleja kyvykkyyksiä hyödyntäen. Et päässyt myös niitä omia kansainvälisen johtajakokemuksen oppeja hyödyntämään tässä meidän
matkalla. Ja se kaiken isoin juttu on ollut mulle se, että kun meidän jengi on ruvennut, sieltä tulee niitä, että vitsi, että nyt päästään tekemään eri tavalla. Ne on aina sellaisia hienoja hetkiä. Joo, mä itse asiassa change managementia just luin silloin justiin aikanaan ja tuntuu, että sehän on todellakin ihmisten johtamista. Jotta se muutos saadaan aikaiseksi, niin se pitää lähteä ja pitää olla niitä muutosagentteja ja se idea ja sitten johtaa siitä mukana. Just näin, joo. Ja monesti se muutoksen johtaminen on sitä, että sit aina on ollut mulla tämmöinen sääntö, että kun sen 10% saa mukaan, niin sitten tietää, että se tulee onnistua, koska 70% joka tapauksessa tulee mukaan ja 20% on ehkä niitä, jotka on niitä hyviä, osittain niin kuin devil's advocate, jotka myös uskaltaa kysyä ja kyseenalaistaa ja sitten ne ehkä myös sit niin kuin valitsee, että mitä he tekevät. Ne voi ollakin sitten parhaita. Kyllä, joo. On. Miten teet tosi kovaa duunia, niin miten Hanna pitää itsestään huolta ja omasta jaksamisesta? Se on entistäkin tärkeämpää. Mä oon hurahtanut vähän salilla käyntiin, että mä tykkään siitä, että koitan käydä aika monta kertaa viikossa ihan nostelemassa rautaa ja tekemässä. Että se on sellaista niin kuin omaa aikaa. Ja sitten mulla on toinen juttu. Mä astan Hämeenlinnassa Katumajärven rannalla. Katumajärvi. Kun kevät tulee ja jää sulaa, niin sillä hetkellä, kun siinä on sen verran joku pari metriä sulaa, niin siitä alkaa mun uintikausi. Ja se kestää sinne jonnekin kesäloman loppuun. Et mä käyn joka päivä uimassa. Ja se tekee hyvää. Tuosta pakko vielä kysyä jatkokysymys, kun sanoit, että asut Hämeenlinnassa, niin onko ne matkat tavallaan vähän sellaisia palauttavia tavallaan, että se niinku retriitti, kun lähtee sieltä työpaikalta, niin Kyllä, pystyy? On. Se on just jos näin. Jos ei ole puhelimessa koko matkaa. Joo, juuri näin. Ja mä tykkään, siis ajaminen on mulle tämmöinen niin kuin mindfulness moment ja se, että on liikkeessä, niin se on juurikin näin. Se on semmoinen siirtymäriitti kumpaankin suuntaan. No se on hyvä, että auto, mä sanon, että aina kun joku soittaa mulle, ai sä oot auto, mulla on tämmöinen oma liikkuva toimisto, että se on jotenkin oma tila. Just näin. Onko jotain, mitä sä haluaisit vielä oppia? Paljonkin. Ja varmaan semmoinen niin kuin vielä enemmän se, että miten saa muutoksen johtamisessa, niin se on kuitenkin aina on tietty inertia. Vähän niin kuin siinä, että saa sen muutoksen vietyä läpi, niin miten sitä pystyisi vielä nopeuttamaan? Että se ihmisten niin kuin oivalluttaminen ja innostaminen ja jotenkin kun on vähän tämmöinen kovan kellotaajuuden ihminen, niin se on se, mitä mä aina mietin, että pystytäänkö niin kuin isoja muutoksia organisaatioissa, pystytäänkö niitä jotenkin vielä fiksummin nopeuttaa? Niin, että saadaan ihmiset mukaan. Et ei niin, että joku menee edellä ja juoksee ja muut jää tänne, vaan se, että se niin kuin porukan liikkeelle saaminen vieläkin nopeammin. Et se on vähän sellainen ja sen huomaan, että kun miettii nyt paljon omassa työssäni, juttelee asiakkaiden kanssa, tekoäly, valtavan iso muutosvoima, mahdollistaa paljon uusia asioita ja aika vauhdilla mennään. Ja jos miettii niin kuin semmoinen niin kuin startup-yritysten, mä investorina kun on muutamassa mukana, niin se niin kuin startup-yritysten ketteryys ja nopeus, miten sen saa ison organisaatioon, jotta se, niin kuin se muutoksen voima ja vauhti on mahdollisimman hyvä, mutta niin, että ihmiset on mukana. Itse kun ollut startup-yrittäjä, niin meillä oli just ohjenuorana, että ei yhtään sisäisiä palavereita, että kaikki niin ulospäin, että sitä kautta ja sitten se on tietenkin eri organisaatiossa, että kun on isompi. Toi on tosi hyvä ja sehän on just sitä, että mihin aikaan se käyttää. Niin. Käyttääkö se siihen sisäiseen pyörittelyyn vai oikeasti siihen, että ratkotaan niitä asiakkaan ongelmia, koska silloin ollaan just ytimessä, aika nopeasti kehittyy sen mukana. Joo. Niin jo. Mikä Hannan motto on, tai onko sulla joku sellainen ohjenuora meidän kuulijoille? Joo. Mulla on siis yksi, mitä huomaan toistelevani usein, on siis Kirsti Paakkasen ihan älyttömän kultainen lausahdus, että minkä teet, niin tee hyvin. Ja se on sellainen, mitä mä oon aika monesti koittanut miettiä ja sitten niin, ainakin, että pyrkii tekemään parhaansa. Että mitä ikinä tekeekin. Mutta priimaa pukkaa aina. Niin. ei aina. Mutta yksi mun entinen esihenkilö. Joo, kyllä. Mutta yksi mun entinen esihenkilö sanoi mulle myös siihen hyvän säännön, että jos yli 80% päätöksistä on oikeita, menee tosi hyvin. Jos yli 50% on oikeita, niin ollaan positiivisen puolella. toi on hyvä. Onko lasi puoli täysin vai tyhjä? Kyllä. Me edellinen vieras kysyi sellaisen kysymyksen, että tämä voisi sopia hyvin sulle. Tämä on ollut Nordic Business Forumissa, oli tänä vuonna aika paljon esillä, tai viime vuonna, kun tämä on nyt meidän kakkostuotantokausi, niin miten säilyttää tämän inhimillisyyden näissä tiukoissa johtamistilanteissa? Ja tämähän on varmaan sulle tosi ominta, mutta voi olla välillä vaikeitakin. Joo. Musta älyttömän tärkeä kysymys ja se on, siis kyllä se on, että kohtaa ihmiset ihmisenä. Ja se on mun mielestä, se on niin kuin johtamisen, se on semmoinen ei mene piiloon tavallaan. Ei saa mennä piiloon, että ei voi. Ja musta on ihana, niin kuin, esimerkiksi meillä niin välillä joku sanoo, että
ollut keskustelua, että joku sanoi, että kuule mä haluaisin nyt jutella Hannalle. Että mä en halua nyt puhua toimitusjohtajalle, en mä senkaan tämmöisiä, mutta Hanna voisit sä. Ja sen, niin kuin sen muistaminen, että se on niin kuin kuitenkin, niin kuin, se on niin kuin se Hanna. Niin. Tai kuka ikinä onkaan siinä roolissa. Että muistaa ja uskaltaa olla oma itsensä siinä kaiken keskellä, niin se on aika tärkeää. Oletko sä valinnut sit samanhenkisiä sun tiimiin kuin sinä itse vai onko sulla ihan niin kuin tavallaan eri, nyt tietenkin varmaan sun kollegat katsoo tätä. Joo, terveisiä vaan. Niin onko, ymmärrätkö sä ihmisiä, jotka ajattelee eri tavalla? Mun mielestä on tosi tärkeä itse asiassa, että se on se monimuotoisuus. Että jos valitsisi itseänsä kopioita, niin eihän siitä mitään tulisi. Että kyllä se on mulle itse asiassa, kun miettii johtoryhmän rakentamista, niin yksi tosi tärkeä fundamentti on miettiä sitä, että onko siellä riittävästi niin kuin erilaisia ihmisiä, eri tavalla ajattelevia ihmisiä, jotain, joka kysyy ihan erilaisia kysymyksiä. Ja se on aika voisi sanoa, että jopa niin kuin perusasia siinä johtoryhmän rakentamisessa. Ja kyllähän se tietyllä tavalla niin kuin johtajana sä altistat itsesi silleen, että voi tulla vaikeitakin kysymyksia. Ja hyvä niin, koska se vie asioita eteenpäin. Joo, kyllä, joo. Että sen osaa ottaa rakentavasti. Onko sulla joku kysymys, jota sä haluaisit esittää? Sä et tiedä, kuka meille tulee vieraksi. Mekään ei ehkä välttämättä aina tiedetä, kuka tulee seuraavaksi, mutta onko se joku sellainen johtamiskysymys tai kysymys ylipäänsä, jonka sä haluaisit välittää eteenpäin? Musta olisi tosi mielenkiintoista kuulla, kun jos näin niin kuin teknologia-ihmisenä vähän sen, niin mä haluaisin kysyä teidän haastateltavat seuraavaksi, että näin tekoälyn aikakautena, ihmisten teknologia yhdessä, niin miten johtamisesi muuttuu? Okei, tämä laitetaan eteenpäin. Erinomaista. Hyvä. Erittäin hyvä. Vitsi, mä en tiedä, näkeekö meidän kuulijat sitä, mutta susta välittyy niin lämmin karisma ja innostavuus, että mä uskon, että fujitsulaiset on onnellisia, että oot heidän toimitusjohtaja. Ja ylipäätään se, että sun osaaminen on saatu Suomeen, niin se on tosi tärkeää. Parhaani yritän näissä hommissa. Ja kyllä me täytyy sanoa, että meillä on, Fujitsulla on se on niin upea yhtiö. Jokaista ihmistä näkyy, että vahvat arvot ja vahva lämpö, niin ehkä se on myös se syy, miksi oli helppo sanoa, että totta kai lähden. Että on hyvä matchi puolin ja toisin ollut. Unelmoit sä vielä jostain? Hyvä kysymys. Varmaan sellaisia, siis niin kuin jos miettii, että ehkä työasiat menee, niin kuin tämä ura menee, tämä menee niin kuin monta asiaa mennyt hyvin, mutta mä unelmoin, musta on tosi mielenkiintoista, nämä menee enemmän sen perhepiirin puolelle, että mitäs toi niin kuin meidänkin juniorit ja seuraava sukupolvi, että mitä rohkeita vetoja ne rupeaa tekemään. Mä vähän sitä niin kuin odotan ja se kutkuttaa, että, niin kuin, että mihin niiden polut myöskin lähtee ja mitä niistä voi oppia. Että mä oon aika onnellisessa tilanteessa, että mulla on ihan todella makeat lapset ja kivat, niin se on ehkä sellainen, ja mitä pystyy olla mielellään. Puuttumatta liikaa heidän se. Ehkä. Antaa tilaa. Johtamisen perusfundamentteja kyllä. Pakko nostaa mun äitin kommenttia, että on ollut ihana niin kuin itselle, kun aina hän halusi, että on onnellinen, että tekee sellaisia valintoja. Niin se on tosi tärkeää. Mä luulen, että se on varmaan vienyt eteenpäinkin, kun on saanut sellaisia töitä, mitä niin kuin rakastaa ja intohimo tekee. Joo, se on juuri näin. Ja siihen kannustaminen, se koskee kyllä ihan jokaista. Alussa puhuttiin tuossa nuorista ylipäätään, niin se, että ne uskaltaa tehdä sellaisia valintoja, mikä itse tuntuu hyvältä. Ja elämä kantaa kyllä. Ja vie eteenpäin. Joo. Mutta kiitoksia Hanna, kun olit täällä meillä vieraana ja upea kuulla sun tarinaa ja jatketaan tästä tietä eteenpäin. Ota matkalla johtajaksi podcast kuunteluun, seurantaan, kommentoikaa. Hyvin teitä on siellä langoilla ollutkin jo, mutta oikein hyvää päivän jatkoa. Hei. Kiitos paljon ja kiitos Hanna. Oli ihana saada sut tänne meidän vieraan. Kiitos oikein paljon. Tämä oli oikein mukavaa. Kiitos kaikille.